Sunnuntai-aamuna oli sankka sumu ulkona. Lähdin viemään mutsia asemalle. Kämppä tyhjänä kokonaisen viikon. Piti taas mennä kaljaa ostamaan. Piti taas alkaa kaksin käsin katamaan. Ja nyt mua vituttaa rahat ja maine mennä saa. Ja nyt mua korpeaa poliisit mut kadulta kerätä saa. Sunnuntai-aamuna piti taas tarkistaa asioita. Onko lompakko tallessa, entäs puhelin? Ja keille olen soittanut? Piti taas mennä kaljaa ostamaan. Piti taas alkaa kaksin käsin katamaan. Ja nyt mua vituttaa rahat ja maine mennä saa. Ja nyt mua korpeaa poliisit mut kadulta kerätä saa. Mä elän niinku 17-vuotias, on mulla VHS-asemaa. 90-luvun kuplassa leijailen. Mä elän niinku 17-vuotias, on mulla VHS-asemaa. 90-luvun kuplassa leijailen. Heti piti mennä kaljaa ostamaan. Heti piti alkaa kaksin käsin katamaan. Ja nyt mua vituttaa rahat ja maine mennä saa. Ja nyt mua korpeaa poliisit mut kadulta kerätä saa. Kerätä saa.